lähtee nouseen, ei saatana mua pelottaa. On remmi kiinni. Me ollaan Power Parkissa ja mua pelottaa ihan hirveästi, vaikka tää on hidas kyyti. Eli meillä kuitenkin on sitten se nopea, niin se on aina varmasti hidas! Ei! Joo. Apua! Siis en mä uskalla mennä siihen nopeeseen. Tää on ihan hirveetä. Siellä on tonne rakata ylös. Mitä kuin ylös tää nousee? Yeah. I feel I can fly! Oh shit!